Lyönti Vataselle ja Vatanen hyökkäysalueelle sisään. Ja Vatanen hakee sieltä vetopaikan itse ja laukoo. Ja hyvä tilanne tulee ja 4-4. Ja 4-4, mutta katsotaan jälleen mennään puhelimeen. Ensin mennään puhelimeen ja siinä varmaan tutkitaan sitä syntyykö maali potkaisemalla. Joka tapauksessa 7.42 on erää jäljellä ja seurataan rauhallisesti mikä tuomio on. Joka tapauksessa kiekko on Ruotsin maalissa, mutta päätuomari näytti välittömästi, että mennään puhelimeen. Ja tässähän tietysti ainoa on se, että mitä tutkitaan, on se, että syntyykö maali potkaisemalla. Mitään muutahan siellä ei voida tutkia. Tässä näkyy vielä uudelleen. Sieltä lähtee laukaus. Gustafsson torjuu eteensä ja suomalaispelaajan jalasta se menee sinne. Eli sinne ajetaan voimalla maalille ja tässä näkyy vielä uudelleen Vatasen veto. Ja sieltä taustalta sitten tullaan. Mika Pyörälä sieltä tulee, ajaa röyhkeästi maalille ja Kalle Järnkrok pitää kiekkoa ja kyllä se maalihan tuo ilman muuta täytyy olla, koska sen verran tasapainottomassa asemassa Pyörälä on, että hänen luistimensa ovat siinä. Sääntöhän sanoo, että jos pelaaja potkaisee sen kiekon, eli siinä on selvä potkaisuliike, niin silloin se maali pitää hylätä, mutta tässä tapauksessahan Pyörälä ajaa maalille ja kiekko tulee suoraan hänen luistimiinsa maalivahdin torjunnasta, ja kun samaan aikaan ruotsalaisyökkäjän Kalle Järnkrok on vielä Pyörälää pitämässä siinä koukussaan, niin siinä mielessä tämä pitäisi olla selvä tilanne, mutta katsotaan vielä uudelleen. Tässä näin. Ja vielä näette itsekin, siellä seuratkaa jaloista, sieltä se Pyörälän jalasta tulee ja pikkaisen siinä jalka heilahtaa. No, tätä on nyt turha jälleen arvuutella, mutta sääntö on ihan selvä, eli sitä tässä päätuomari kaksikko joutuu tutkimaan. 7.42 erää siis jäljellä, pystyykö Suomi tässä vaiheessa lyömään pelin tasoihin? 52-18 kokonaispeliaikaa käytetty. Suomi on tullut 3 maalin tappioasemasta jo maalin päähän ja tuleeko se sitten tasoihin? Pitkään sitä joudutaan nyt miettimään, koska tutkinta jatkuu. Ja yleisö tietysti, niin kuin varmasti kuulette, niin yleisö täällä tietää mikä se on, mutta sen sijaan kukaan muu sitä ei vielä tiedä. Vaikka varmasti tietysti moni tietää ja on sitä mieltä, että miten sen asian pitäisi olla. Se mikä on ollut Suomen pelissä silmiin pistävä piirre, että nyt on alettu liikkua. Kiekko on liikkunut ja Suomi on karvauspeliään lyönyt paljon aktiivisemmaksi ja nyt se on aiheuttanut suunnattomia ongelmia Ruotsin puolustajille. Ja sitten sen verran tieto kertoo, että täällä käydään videotuomari käy siis katsomassa nyt ymmärtääkseni ääniautosta tämän tilanteen, eli näin lähetysautosta, eli näin tiukalle tämä nyt näköjään on menossa. No, sehän vain lisää tämän ottelun jännitettä. Jatketaan hetki studiosta. Minkälaiset näkemykset täällä? Onko potkumaali vai ei? Mun mielestä se voisi tarkistella koko sääntöä. Se on niin vaikea tulkita, että missä on se potku ja missä on ohjaus. Kyllä Pyörälä selvästi tiesi, missä kiekko oli ja ohjas. Ei ehkä potkua hirveästi, mutta kyllä mä aika 50-50, että kummin tää menee. Aina tulee joku pettymään tässä, se on ihan... Sanoin, koska tässä on luistin jäässä koko ajan. Se ei lähde se jalka, tuo vapaa jalka ei lähde ilmasta. Että se on koko ajan jäässä, jolloin sitä mun mielestä voisi tulkita ohjauksena, vaikka siinä se pieni liike niin kuin sisäsyrjäpotkuun onkin, mutta se on koko ajan jäässä. Siinä ei ole sellaista niin kuin vaaratilannetta, esimerkiksi mikä voisi tulla, että ruvetaan potkiin niin kuin luistimilla maaleja ja sitten, että luistimet on ilmassa ja ne on vaarallisia jo sinänsä niin kuin esimerkiksi jäässä oleville pelaajille tai jotain tollaista, että eli sekö se syy on siihen, miksi tavallaan ei mennä siihen, että tavalla tai toisella voit luistimella tehdä maalia, that's it. No varmasti ei haluta sitä, että terävät terät lentelee ilmassa ja sitten viintelee. Nyt tulee ratkaisu. Ja ratkaisu on tämä. Ei voi sanoa, että olisi väärä tuomio, koska kyllähän käänsi takana tulevan jalan ihan selvästi kiekolle mun mielestä. Ja vaikkei siinä nyt suoranaista potkua ollut, niin kyllä se vähän siihen viittaa. Kääntäähän saa, ohjata saa, mutta se kicking action, se potkuliike suomennettuna, niin se on se. Ja kyllä tuossa sitä nyt oli siihen, että se riittää tohon tuomioon. Potku voi tehdä luistin jäässäkin. Kyllä. Tästä takaisin puheenvuoro Antero Mertarannalle.
No niin, asia on käännelty ja väännelty ja maali on siis hylätty.